Ollaanko me taas liveessä? Ainakin, noniin. Kamera menetti nettiyhteyden. Mä ihan nähnyt lukea, että mitä tuossa näytös luki. Sit vai se menossa uudestaan yhdistämään internettiin. Tää on kyllä vähän semmonen paikka, että mä silloin viimeksikin olin täällä, niin oli hiukan heikkoa toi. Tää on nyt kyllä tosi matala paikka. Me nyt vaihdetaan tommonen toisen näköinen, vähän pienempi kuva, minkä pitäisi uida sit aika paljon matalammalla. Katsotaan millaisessa syvyydessä tämä ui. Ei on kauheasti tunnu. Täytyy koittaa muistaa, kun mä pääsen tonne noin mökille takas. Tää ui tosi hassusti. Tää tuntuu niinku, että tää ei ui ollenkaan. Ei tuu semmoista värinää, tuntuu vaan, että niinku seuraa. Tää oli joku tämmönen perinteuistin, mikäs jenkki se olikaan nimellä. Mulla matalaa on. Ja mäkin tonne pohjaan äsken. Me kierretään noin kivet tältä puolelta.
Täytyy tutustua, missä päin maailmaa toi Jonni. Tai kyse, eikö me siitä käyty keskustelua silloin joskus? Sehän oli sellaisessa Itä-Suomessa. Näin pitkällä mä katon muista, mä olen niin vanha jo. Se olisi hienoa joskus lähteä niinku kalastelemaan. No niin mä muistelin, tossa jo melkein Venäjän rajalla sä juttelit, että se olisi hienoa joku kerta lähteä niinku kalastamaan silleen, että olisi semmonen neliömetrinen. Joku XS-boosterin kokoinen. Sun boosterin kokoinen paatti. Ja sit et sen sais vedelty sitä vähän joka puolelle. Sen sais lykätty tommosia erilaisia järviä helposti ja kävis vähän ympäri Suomea kalastelemassa. Siinä olisi sit pelit ja vehkeet. Kun se voisi olla ihan tämmönen avovene, siinä ei tarvitsisi olla mitään tuulilaseja tai semmosia. Ihan tommonen joku pikkunen porikytheppasella koneella. Ja muuten tyyntä täälläkin aukolla. Siellä on joku köyhä veneensä kanssa. Mulla kävi kaveri, heillä on siis tämmönen heidän kalakerho muutaman kaveruksen kanssa. Niin ne kävi Thaimaassa kalastamassa. Sinnekin saa siisti lähteä. Joskus olisi siisti lähteä tonne vähän ulommas sitä meritaimenta ja merilohta hakemaan. Ja ei sekään olisi ku punainen vaappu silloin tulee. Mä itse asiassa odotan tästä alkaa ihan just syvenemään. Ollaan tämmösen saaren kärjessä, niin sit päästään tänne aukolle. Niin se menee aika paljon syvemmäksi. Niin mä saan vaihtaa tommosen, mikä hiukan ui syvemmällä. Piti vaihtaa vaan tommonen aika pinnas menevä, kun tuossa oli tosi matala paikka. Niin nyt on vähän aallokkoa ja se on hyvä, kun tuossa kamerassa on toi, että se pitää kuvaa vakana. Kyllä te hiukan näette nyt, että vene keinuu, mutta siihen se vähän niinku jääkin.
Joo, ei se leidinpoita onneksi kalastellut. Niillä oli joku iso vene vuokrattu siihen pariksi päivää ja kävivät sen kanssa siellä ihmettelemässä. Mitäs toi tonne ja... Kylläs toi menee aika syvällä kyllä, mut... Ja se mitä tässä yleensä isonveneen kanssa ajelee ylitte, niin... Syvällä ne kalat onkin. Tää menee siis sinne 15 metrin 20 metrin väliin tässä aukolla. Niin. Nyt kun uskaltaa vähän käydä tuossa aukolla luistelemassa, kun ei tuule, niin muuten sinne ei jos tällä pikkupaatilla mitään asiaa edes. Käydään tosta hiukan heittämässä lenkkiä ja... Mä käynyt uidaanhan oikein, nää tuntuu. En tiedä. Ei se uikko, se tulee ihan pinnas. Onkohan mulla koukku solmussa? Nyt se lähti menemään niin kuin sen kuuluukin. No niin. Nyt se alkoi uimaan niin kuin sen pitää. Tuntee oikein kun toi ovan kärkikin kääntyy tonne taaksepäin. Niin. Kelpaa ajella täällä taas. Tässä oppii tunnistamaan niitä hyviä kuhapaikkoja, niinku, mihin meni sikailemaan kuhaa. Sehän on siirtynyt sit jo sinne aika pohjaan oleksimaan, kutemaan.
Mitäs me mahtaisi yksi karikko täällä mennä? En äkkiseltä tänne. Juu. Ja tässä pitäisi olla niitä paljon. Tuossa on siis yhden työkaverin mökki, niinku äidin mökki on siinä meidän naapurissa käytännössä. Mutta hänen isän mökki on sit tuolla toispuolella Merimaskuu. Ja he käy sit niinku, että he menee näiden kahden mökin väliin käytännössä kun he kalastelee. Niin sanois, että siinä on että heillä tulee niinku 20 ruokakokosta kuhaa kyytiin, kun he käy. Että he vähän heittelee siellä sun täällä. Tietävät niitä paikkoja. Niin tässä vaan alkaa niinku etsimään sieltä, että minkälaista siellä on kaikki maailma. Mullakin on se, mikäs se on, maastokartat, niin se plussa siellä. Nekis sieltäkin noit karttapaikkoja ja niinku ylipäänsä kalapaikkoja, mitä olis. Mut se, että kun oppis vaan niinku tunnistamaan sen, että mistä kala tykkää ja sitten, että kun sä menet sinne, niin et sieltä saisikin jotain vielä. Et sillä maastokartat sovelluksella silloin talvella